Joo, hyvää iltapäivää ja mukava nähdä, että kaikki olette täällä. Tosiaan, tehän olette jo hanketoimijat tehneet omat vuorovaikutussuunnitelmat ja tiedonhallinnan suunnitelmat, joita toteutatte. Mutta meillä me tarjotaan joitakin tukitoimia myös teille käytettäväksi. No tästä koulutus nyt tänä päivänä on ensimmäinen tukitoimi, mutta lisäksi muita ihan käytännöllisiä välineitä. No tavoite on tietenkin, tukitoimilla selvitetään tarpeita ja tarjotaan ratkaisuja. Tässä tulee myöhemmin keväällä arviointikysely, jonka pohjaltakin sitten pystytään kartoittamaan tarpeita ja suuntaan toimia. Ja myös tämän koulutuksen jälkeen kerätään teiltä palautetta ja sen pohjalta suunnitellaan näitä kahta tulevaakin vuorovaikutuskoulutusta. Kehitetään osaamista, jaetaan parhaita käytäntöjä yhdessä teidän kanssanne ja ylläpidetään yhteyttä poliittisiin päätöksentekijöihin hallitusohjelmatyöhön. Ja tämä on tuttua, eli mitä edellytetään: aktiivista vuorovaikutusta, relevanttia, hyödyllistä tietoa yhteiskunnallisen keskustelun ja poliittisen päätöksenteon tueksi ja toiminnan tueksi, avointa aktiivista vuoropuhelua, ja selvitysten ja tutkimusten tulokset ovat pääsääntöisesti julkisia, julkaistaan meidän verkkojulkaisusarjassa, ja toivotaan, että hankkeessa syntyvät aineistot on myös muun tutkimustoiminnan käytettävissä. Ja luonnollisesti, että työssä noudatetaan tutkimuseettisen neuvottelukunnan suosituksia ja ohjeita. No, pääväline sähköisessä viestinnässä on tietokauttoon.fi verkkosivu, joka saatiin vuoden alussa uusittua. Eli se on sellainen foorumi, jonne me kootaan hankkeista perustiedot, kerrotaan uutisia, tarjotaan teille väline myös kirjoittaa blogeja, tarjota esimerkiksi hankkeiden järjestämistä, tapahtumista ja seminaareista uutisia. Se on erinomainen juttu meille, jos saadaan teiltä sisältöjä, joka myös meidän kautta sitten leviää laajemmallekin porukalle. Ja tosiaan loppuraportit julkaistaan aikanaan tällä sivustolla ja myös niistä tehtävät mediatiedotteet tai uutiset. Eli minulle tarjotkaa kaikkia näitä ideoita. Lisäksi meillä on hankekartta, tämmöinen visuaalinen kartta, jossa tällä hetkellä on 2014 ja 2015 käynnistyneiden hankkeiden tiedot. Ja tätä tarjoan nyt tutkimushankkeelle erinomaiseksi välineeksi, jolla voitte kertoa omasta työstänne, tiedon tarpeesta, niistä ratkaisuista, mitä löydätte. Esimerkiksi nyt jos ajatellaan, että tämmöisen verkkosivun korvaajana tämä TEAS-kartta voisi erinomaisesti toimia. Nyt tässä mulla ei ole aikaa sitä vilauttaa esiin, mutta pääsee tuolta meidän tietokauttoon sivun etusivulta suoraan tälle kartalle. Tämä toimisi vähän niin kuin sellaisena tutkimushankkeiden näyteikkunana ja lisäksi tämmöisenä omana sosiaalisen median välineenä, jota kautta voi myös verkottautua. Mutta palaamme tähän vähän myöhemmin. Käytännönläheinen viestintäopas, joka on saatavissa verkosta, mutta on täällä myös sitten jaossa. Paperisena ei ole mikään sellainen, että näin täytyy toimia, vaan tarjoaa hyviä käytännönläheisiä vinkkejä vuorovaikutukseen. Blogit. Ja tässä tarjoan teille nyt sitten mahdollisuuden bloginpitoon. Meidän uusilla sivulla on alkanut jo mukavasti pyöriä sarja. Ja mulle voitte tarjota omaan selvitystutkimusteemaanne tai muuhun kiinnostavaan aiheeseen liittyviä blogikirjoituksia. Ja tulen tässä myöhemmin sitten kysymään myöskin sitten tarkemmin teiltä ideoita ja mahdollisia bloginpitäjiä.
poliisibriefit, eli tällaiset politiikkakatsaukset, on uusi väline, tämmöinen maksimissaan 7-sivunen verkkoartikkeli, joka kiteyttää näkökulmia ajankohtaisista yhteiskunnallisista kysymyksistä poliittisen päätöksenteon tueksi. Julkaistaan myös verkkosivuillamme. 2 on nyt julkaistu ja muutama on tässä valmisteilla. Ja tarjoan tätä välinettä esimerkiksi, että ajatellaan, että on jotain välituloksia tai sitten muuten vaan on siihen selvitykseen tutkimukseen liittyvä aiheilmiö, jossa tämmöinen niin kuin katsausartikkeli olisi hyvä väline. Eli ehdottakaa aiheita myös näistä minulle. Uutiset ja uutiskirje, eli niin kuin tuossa jo mainitsin, niin otamme mielellään vastaan teidän tapahtumista, uutisia, muita uutisia, jotka koskee toimintaa, ja meillä on oma uutiskirje, jota kautta tämä sitten, nämä kaikki sisällöt, mitä syntyy, niin leviää aika eteenpäin laajemmalle porukalle. Ja niin kuin sanoin, hankkeiden tulokset, raportit julkaistaan verkkosivuilla, ja tähän on olemassa yhteinen graafinen ilme ja ohjeistus, jota näissä raporteissa noudatetaan, mutta sitten paperisista painatuksista ja kääntämisistä niin, ja taittamisesta vastaa sitten hankkeiden toteuttajat, lähtökohtaisesti sähköisenä. Ja hyvissä ajoin, kun raportti on valmistumassa, niin tieto meille sähköpostitse, niin saadaan nämä julkaisunumerot. Ja tästä raportista tehdään sitten myös tiedote, joka on sekä tutkimushankkeen ja hanketta ohjaavan ministeriön vastuulla. Ja laaditaan yhteistyössä oman tutkimuslaitoksen apua voi hyödyntää. Sitten tässä samassa ketjussa on ohjausryhmä mukana ja lisäksi sitten vastuuministeriön viestintä ja lopulta tämän tiedotteen julkaisee sitten valtioneuvoston viestintäyksikkö meillä valtioneuvoston kansliassa ja myöskin käännätyksistä eri kielille vastataan kanslian viestinnässä. No, tässä on detaljitietoa siitä, että mitä tiedotteessa täytyy olla. Luonnollisesti tärkeimmät tulokset, taustaa ja kenen tekemä on. Ja sitten on jotakin standardimuotoiluja, mitä täytyy olla, että tämä on toteutettu osana valtioneuvoston vuoden 2016 tai muu selvitys- ja tutkimussuunnitelman toimeenpanon osana. Ja tosiaan kanslian kautta julkaistaan. Ja me tarjotaan välineiksi myös kalvopohjat ja myös A4 handoutin pohjat, jos on jonnekin tilaisuuteen meno, jossa tästä aiheesta puhuu, niin voi handouttia käyttää siinä tukena. Lisäksi erilaisissa tapahtumissa, oli kyse sitten vaikka kuulemistilaisuus eduskunnassa tai joku muu keskustelutilaisuus tai vaikka messuosallistuminen, niin voi tulla kutsu esiintyjäksi, jos teidän tutkimushankkeen ja selvityshankkeen aiheita käsiteltäisiin vuoropuhelussa esimerkiksi päätöksentekijöiden kanssa. Vuorovaikutuskoulutus, päivämäärät tuossa, kutsut tulevat myöhemmin. Ja tässä vielä listauksena mallit, jotka oikeastaan onkin lähtevät sitten sopimusvaiheessa hankkeille käyttöön. Ja lisätietoja ja tarkempia juttuja aiheiden lisäksi voi sitten kysyä minulta. Ja hashtag Twitterissä on tietokäyttö. Eli kiitos tästä.